Nyt nautitaan syksyn sadosta ja taklataan arjen ruokapulmat. Tässä jaksossa K-ruoka paljastaa, maistuuko hypetetty tortillaburgeri K-kauppias Ali Jahangirille. Tässä on tullut itse asiassa hyvä. Akseli Herlevi, better watch out, man. Lohdimme myös helpon lounasherkun purkkiin ja vinkkaamme syksyn värikkäimmät reseptit. Tämä salaatti on arjen herkullinen pelastaja. Voit valmistaa sen purkkiin, vaikka jo edellisenä iltana. Onko tässä teidän perheen uusi suosikkiruoka? K-kauppias Ali Jahangiri testasi somehitiksi noussutta tortillaburgeria. Moikka kaikille, mun nimi on Ali Jahangiri ja mä oon K-Market Biilitalon Blisari. Ja tänään me tehdään teille somehitti, tortillaburgeri. Tästä tehdään vähän semmonen, laitetaan ensin sipuli sinne alle ja sittenhän tää loppuhuor tortillaburgeri hommeli. Samalla esitellään teille. Elikkä iso vehnä tortilla, sit on pieni. Tää on hyvä tortilla. Jos aliseta onnistuu tässä, niin onnistuu kaikki muutkin. Päästiin korkkaamaan vahtera siirappia. Huissa! Nyt meni kyllä aika paljon. Akseli Herlevi, better watch out, man. Mä laitan vähän painoa siihen, niin tää ei kyllä ole hyvä idea, tää paino. Laitetaan tällainen siihen. Sitten siihen ei kosketa ennen kuin se on saanut väriä pintaan se liha. Tää on muuten aika kuuma tää lautanen nyt täällä. Huisi! Ui! Siitähän tuli hyvä. Tästä tuli itse asiassa yllättävän hyvän näköinen. Sitten kaikki kruunataan virkan cheddar-juustolla. Mutta maistetaan. Tässä on tullut itse syödeltävä hyvä. Meilläkin väliin syödään semmosia, niin kuin meillä on takoiltoja, niin tämä voisi olla ihan hyvä vastina sille. Tän ja kaikkien muidenkin tässä ohjelmassa esitettyjen ruokien reseptit löytyy kruoka.fi-sivustolta, menkää sinne ja tuunatkaa omanne. Vielä parempi kuin mitä tää oli, koska se ei ole oikeasti kovin vaikea. Nyt on satokausi parhaimmillaan. Tässä syksyn ihanimmat reseptit. Munakas on nopea ruoka arkeen. Näin loihdit ruokaisan munakkaan. Nyt silmät auki K-kaupoissa. Tässä kiinnostavimmat tuotteet ostoskoriin.
Nämä ja muut vinkit syksyn sesonkiin löydät osoitteesta kruoka.fi.